Siis me ollaan taas ruudussa. Mehän siis jäätiin tauolle marraskuussa heti jenkkivaalien jälkeen. Ja täytyy sanoa, että onneksi tässä välissä ei ole ehtinyt tapahtua juuri mitään. Vai oliko tässä joku hässäkkä? Ai niin, viime perjantaina Valkoisessa talossa oli jotain. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. Huhhuhhuhhuh. Jos ei tietäisi, mitä tuossa oikeasti tapahtui, niin voisi luulla, että Zelenski oli tuonut Trumpille Mäkkäristä vahingossa vegehampurilaisen. You're gambling on World War III. Mutta en olisi uskonut, että sanon tämän, mutta vitsi mä kaipaan niitä aikoja, kun mun isoin huoli maailmassa oli se, että piti pysyä kotona koronakaranteenissa ja katsoa Netflixiä. Siis, mutta ton riidan jälkeen Trump siis päätti keskeyttää Ukrainan aseavun ja nyt Euroopassa mietitään, onko jenkit Venäjän puolella. Siis kuka olisi vielä marraskuussa uskonut, että jenkkien ja Euroopan suhteet menee tähän jamaan? Siis kuka olisi uskonut? No ei ainakaan Petteri Orpo, koska heti Trumpin voiton jälkeen viime marraskuussa se antoi haastattelun Verkkouutisille, joka kertoi, että pääministeri ei usko dramaattisiin muutoksiin Yhdysvaltojen ja Euroopan suhteessa. Voi Petteri, kuinka väärässä voi ihminen olla? Siis jos Petteri Orpo tarjoaa teille niin pitkävetovihjeitä, niin älkää ottako. Älkää ottako. Orpo vielä tiivisti tämän tilanteen tuossa samassa haastattelussa näin. Toimeen tullaan ja työt jatkuvat. Siis nyt näyttää kyllä enemmänkin siltä, että turpaan tulee ja töitä riittää. Siis... Mutta kaikkihan näki, että toi Trumpin ja Zelenskin tapaaminen oli ihan katastrofi. Mutta huvittavaa tässä oli se, että Iltalehdessä ja Ilta-Sanomissa tarvittiin kehonkielen asiantuntija kertomaan, että se tapaaminen ei mennyt hyvin. No hienoa, koska itse en olisi ehkä huomannut. Siis Ilta-Sanomien kehonkielen asiantuntijan mukaan Trumpin olotila oli jännittynyt ja Iltalehti kertoi esimerkiksi, että Zelenski vaikutti tilanteessa hyvin ahdistuneelta. No ai jaa, onkohan sillä ollut jotain stressiä viime aikoina? Sitä paitsi joillain mikroilmeillä tai pään asennoilla ei niillä ole paljon väliä, jos 3. maailmansota on just mainittu. Siis jos suomalaiset iltapäivälehdet olisi ilmestyneet ajanlaskun alussa Lähi-idässä, niin ne olisi varmaan roudannut Kolkatalle kehonkielen asiantuntija kertomaan senkin, että Jeesus vaikuttaa ristillä roikkuessaan vähän ahdistuneelta. Kyllä. Mut hei, onhan kotimaassakin tapahtunut. Hallitushan yrittää kovasti saada talouden nousuun ja viime perjantaina hallituksen asettama työryhmä julkaisi liudan ehdotuksia, joille pitäisi syntyä vähän pöhinää ja talouskasvua tähän maahan. Ja kun Suomessa ollaan, niin saatiin aikaiseksi niinkin dynaaminen ja seksikäs paperi kuin kasvuriihihankkeen loppuraportti. Siis riihi. Miksi meillä aina kaivetaan talouspolitiikan nimet jostain maaseutumuseosta? Siis jos poliitikot olisi saanut nimetä sen startup-tapahtuma Slash, niin senkin nimi olisi varmaan joku ATK ja sähköisen viestimisen syysmessut tai jotain. Mut sehän on hienoa. Sehän on hienoa, että hallitus pyrkii luomaan talouskasvua tähän maahan. Mutta sitten kun katsoo, että mitä sieltä raportista päällimmäiseksi nousi esiin, niin se oli se, että työryhmä esittää perintöveron poistamista, mikä on talouskasvuun vauhtia etsivältä työryhmältä jänne ehdotus, koska tutkimusten mukaan perintöveron lakkauttaminen ei vauhdittaisi kasvua merkittävästi. Eli toi on yhtä hyvä idea kuin jos tois sote-valiokuntaa asioita vauhdittamaan Krista Kiurun. Se ei vaan toimi. Mutta perintöveron poistohan, sehän on kokoomuksen suosikkihanke, joka tuntuu aina törmäävän seinään. Siis viimeksi kun tammikuussa uutisoitiin, että hallitus harkitsee perintöveron poistamista, niin silloinkin kerrottiin, että taloustieteilijät tyrmää ajatuksen. Siis hitsin taloustieteilijät tulee pilaamaan kokoomuksen hyvät hankkeet tutkimustiedolla. No, mutta toisaalta eikö se vanha sanonta mene niin, että Orpon oikeistohallitus on terve, kun se tekee asioita, jotka asiantuntijat tyrmää. Mutta nyt joku voisi kysyä, että jos kerran taloustieteilijät tyrmää tämän, niin miksi sitä ehdotettiin? Et eikö siellä työryhmässä ollut yhtään taloustieteilijää mukana? Ja itse asiassa oli tämä kaveri, Mika Maliranta. Hän on siis palkansaajien tutkimuslaitoksen Laboren johtaja ja George Clooney, johon palkansaajapuolella on varaa. Ja arvakaa, mitä tämä työryhmän ainoa taloustieteilijä teki. Hän jätti eriävän mielipiteen ja sanoi vielä, että jos perintöverosta luovutaan, on aihetta pelätä, että tämä hidastaa kansantalouden uudistumista ja kasvua. Eli perintöveron poistaminen ei edistä, vaan hidastaa kasvua. Siis jos porukan ainoa asiantuntija sanoo, että jotain ei kannata poistaa, niin sitä kandeisi ehkä kuunnella. Siis itse ainakin toivon, että jos joudun johonkin leikkaukseen,
Että se on lääkäri, joka tekee hoitopäätökset. Eikä se mene niin, että siellä on joku huutoäänestys, että hei, poistetaanko Lindströmin perna vaikka läpällä tästä? Mutta kiinnostavahan tässä on se, että perintöveron poistoa ei suostunut suoraan puolustamaan edes tämä nainen. Riikka Purra, valtiovarainministeri ja Suomen kokoomuslaisin ei-kokoomuslainen. Nimittäin kun tällä viikolla pidettiin SAK:n kuntavaalitentti ja suomalaiset poliitikot laitettiin taas vastaamaan kyllä vai ei kysymyksiin erivärisillä lapuilla, niin Purra joutui kommentoimaan myös perintöveroa. Kannattaako puolueenne perintöveron korvaamista luovutusvoittoverolla? Eli Purra vastasi yhtä aikaa kyllä ja ei. Eli ehkä. Siis toi muuten ainoa kerta, kun on nähnyt Riikka Purran antavan johonkin täysin punavihreän vastauksen. Siis, mut ehkä kuitenkin mielenkiintoisinta tässä on se, että tosi moni suomalaisista on kokoomuksen linjoilla. Siis kyselyjen mukaan perintövero on Suomen ylivoimaisesti vihatuin vero ja jopa yli puolet suomalaisista luopuisi perintöverosta. Eli suomalaiset ilmeisesti kuvittelee saavansa niin ison perinnön, että ne joutuu maksamaan siitä tuhottomasti veroja. Mutta ei. Viimeisten tilastojen mukaan valtaosa suomalaista perinnönsaajista, noin 58%, sai niin pienen perinnön, että ne ei maksanut perintöveroa lainkaan. Eli suomalaiset, mulla on teille hyviä ja huonoja uutisia. Huono uutinen on se, että teidän todennäköisin perintö on joku purkokuntoinen mummonmökki ja laatikolle on vanhoja pornolehtiä. Mutta hyvä uutinen on se, että verottaja ei niitä teiltä vie. Ei, saatte pitää ne ihan rauhassa. Eli suurin osa suomalaisista ei hyötyisi perintöveron poistosta lainkaan. Mutta sen sijaan tutkimusten mukaan perintöverosta luopuminen hyödyttäisi kaikkein varakkaimpia. Ja jos ette usko tutkimuksia, niin paras todiste siitä, että perintöveron poisto hyödyttäisi rikkaita, on se, että poistoa kannattaa Björn Wahlroos. Tunnettu pankkiiri ja 24 karaatin Pirkka-Pekka Petelius, joka riensi antamaan Hesarille puhelinhaastattelun, jossa kerrottiin muun muassa, että Wahlroosin mukaan veron poisto houkuttelisi rikkaita takaisin Suomeen. Ja tuo juttu jatkui kuvaavasti. Wahlroos puhuu kännykkäänsä Espanjan Toledossa kesken peltopyyjahdin. Siis miten voi joku olla noin stereotyyppisen rikas? Kokoomus oli varmaan sillä, että älä kerro, missä sinä olet. Älä kerro, missä sä olet. Olen Espanjan Toledossa, peltopyyjahdissa, kuule kultainen haulikko kädessä ja siliterihattu päässä. Se ainoa, miten toi olisi voinut mennä huonommin, on se, että jos se olisi vastannut Hesarille, että haloo, juu, minä ammun köyhiä täällä kyllä. Mutta tämän peltopyyjähdin lomasta Wahlroos sitten kertoi Hesarille, että perintöveron poisto ei hänen mielestään aiheuta kovin suurta lovea valtiontalouteen. Ja arvatkaa paljon tämä ei kovin suuri lovi on. No, noin 1 miljardi euroa vuodessa. No niin, varmaan on miljardi pikkulovi jokaiselle sellaiselle suomalaiselle, joka on käynyt Toledossa peltopyyjähdissä viime aikoina. Okei. Wahlroos siis sanoi, että rikkaat muuttaisi takaisin Suomeen, jos perintövero poistetaan. Mutta kun Hesari kysyi, mitä Ruotsissa asuva Wahlroos itse sitten tekisi, vastaus oli, että hän ei lupaa muuttaa takaisin Suomeen sen toteutuessa. On se kyllä veijari. On se veijari. Eli tämä kasvuriihiraportin ehdotus siis, se ei tuo talouskasvua, vaan hidastaa sitä. Tekee miljardin loven valtion talouteen, eikä tuo nalleakaan takaisin tänne. Mutta ei hätää. Suomessa on kasvuriihiraportin lisäksi tehty jo myös toinen raportti, joka saattaisi houkutella nallen takaisin. Se on vuodelta 2007 ja sen nimi on Suomen peltopyykannan hoitosuunnitelma. Kyllä, sillä saatais nalle.